Saska Helmikallio seisoo täällä Salskeana vuoden 2005 tankokuningas. Siitä on 17 vuotta, kun sut täällä kruunattiin Seinäjoella. Miltäs tuntuu nähdä taas tuttuja paikkoja? Kiva tänne on tulla pitkän ajan, 3 vuoden jälkeen viimeksi. Kiva on tulla tänne ja nähdä näitä paljon tuttuja ja ihmisiä, kollegoita ja ihmisiä keikoilta. Ja on kiva päästä pitkästä aikaa käymään Seinäjoella. Täällä on kyllä hieno meininki ollut tasaisen varmasti joka vuosi. Kollega kovasti soittelee lavalla, eli Teemu Roivainen tuolla musiikki kuuluu. Joo. Miten sulle, Saska, sulle kuuluu? No mulle kuuluu tietysti ihan hyvää. Työn täyteistä tää nyt on ollut tässä viimeiset aika 1,5 vuotta, että vaikka keikkoja ei niin paljon olekaan välttämättä lukumäärällisesti ollut, mutta on ollut kaikenlaista tehdashommaa ja keikkojakin aina silloin tällöin. Ja tämä kollega, joka nyt laulaa, Teemu Roivainen tuolla, niin hänen kanssa meillä on ensi viikolla yhteisesiintyminen tuolla Hamina Tattoossa. On siellä myöskin Marja Tyyster paikalla ja Pekka Mikkola ja taitaa olla vielä joku muukin. Niin, sä oot tosiaan myöskin sitten yhden toisen tankokuninkaallisen kanssa, eli Mäkysen Jaskan kanssa samoissa töissä. Joo, Mäkysen Jaskan kanssa ollaan tuolla Paketo Oy:llä Tuusulassa, tehdään tällaista ihan arkista tehdashommaa. Pestään noita IBC-kontteja, tai minä pesen ja rakennan ja raahaan ja kannan ja korjaan ja ajan. Ja Jaska sitten taas tekee monenlaista muuta hommaa siellä, että Jaska hitsaa ja korjaa ja pitää paikkoja kunnossa ja rakentaa ja eheyttää ja muuta. Hieno työpaikka on ollut se. On ollut kiva päästä niin kuin työsyrjään kiinni, että työ on yksi elämän hienoimpia juttuja, tietysti loman ohella, mutta lomatkin tuntuu vasta lomilta, kun on töitä, minkä väliin niitä lomia pitää. Kyllä. No. Ja lisäksi sua voidaan tässä heinäkuussa nähdä kesäteatterissa. Kerrohan siitä, sulla on sille ihan kiinnostava, aika omanlainen tangolaulajan rooli. No silleen joo, että sopii hyvin teemaan, että Unto Monosen elämästä kertova Kohtalon tango-niminen näytelmä pyörii tuolla Merunlahden kesäteatterissa Lempäälässä nyt tämän heinäkuun. Ja sinne olette tietysti kaikki tervetulleita, ketkä tämänkin näkee. Ja kiva olisi, jos katsomot täyttyisi oikein viimeisen päälle, että saataisiin vaikka lisätuoleja kantaa, niin kyllä olisi mukavaa.